kunnossa. Tämä on ensimmäinen sarjavalmisteinen moottoripyörä, missä on nestejarrut. Ja tosiaan sivuvaunupyörä vetää. Tässä on tasauspyörästö lukko. Tämä sotanorsu eli saksalaisvalmisteinen Zündap on vuosimallia 44. Se löytyi Virosta lehti-ilmoituksen kautta. Näihin liittyy tämän erikoisen tekniikan lisäksi, niin liittyy sitten tämä historiallinen aspekti. Sotapyörissä riittää haastetta, sillä osien löytäminen on välillä hankalaa. Saksassa on sellainen uusi tuotanto, mitkä tekee näihin osiin. Mutta ne on aika tyyriitä ne osat silloin sieltä, jos Saksasta menee hakemaan. Joutuu tilaa ja joutuu maksaa rahdit ja kaikki. Sotamoottoripyörät ovat museorekisterissä, eli niillä saa ajaa 30 päivää vuodessa. Tomi huristelee kesäisin 2000 kilometriä. Aina kun pysähtyy, siinä on ympärillä porukkaa. Ja kun Suomen armeijalla oli näitä pyöriä reilu 250, niin aina löytyy sitten ihmisiä, jotka tulee kertomaan armeijan muistoja.